FC Jatsin ja Pelaajakodit haastatteluihin saapunut mies, joka on jo, voisi sanoa, jollain tavalla jonkinasteinen Jats-ikoni tässä seurassa jo vuosia monta takana. Toni Junnila, oikein lämpimästi tervetuloa. Lähdetään selvittämään vähän sitä, että miten sinä olet tämän lajin pari ylipäätään ajautunut. Isä ja äiti varmaan. Isä varmaan pakotti. Isä pakotti. Isä pakotti nimenomaan. Joo, mä harrastin yleisurheilua joskus pienempänä. Sitten sisko kanssa meni nämä treenivarot päällekkäin, niin sitten joutui valittamaan jalkapalloa. Ja isällä kato, musataustaa oli, jalkapallo maalivahti, niin hän sitten varmaan sanoi sen viimeisen chillpauksen meikäläisille. Poika, et istu enää kotona, vaan lähdet pelaamaan jalkapalloa. Nimenomaan näin. Jos mietitään vuoden 2015 Toni Junnila, niin mitkä on sun vahvuudet? Niin kuin tänä vuonna. Tänä vuonna. Tällä hetkellä. No mä oon varmaan taas vähän vanhempi, niin kokemusta on kertynyt. Kokemus on varmaan se vahvuus ja en mä sitten tiedä mitään muut vahvuuksia muista. Tarviiko sitä olla kauheasti mitään muita vahvuuksia? Ei mun mielestä ainakaan. Jos mietit jotain kehittämisen paikkoja ja muuta kuin se, että itse asiassa enää nuoremmaksi saa, niin mitä voisit sanoa? No, jollain tapaa mä oon vähän semmonen, en ole niin hirveän suoraviivainen pelaaja, että tarvitsisi olla enemmän semmoinen, menee suoraviivaisesti tilanteisiin ja ei siirtele sitä palloa niin paljon. Tarvitsisi olla, ja sitten myös aggressiivisuutta olisi jonkun verran enemmän, mutta minkä sitä luonteelle voi. Näinhän se on. Ei meistä kukaan niille asioille kyllä voi tässä kohtaa enää mitään tehdä, varsinkin kun itsekin olet jo varmasti oman ties tämän asian kanssa valinnut. Mutta jos mietitään, että jonkunnäköisiä esikuvia pitäisi lähteä mainitsemaan, niin onko sulla itselläsi joku jalkapalloilija tai henkilö, ketä on sun esikuva? Eikö se täyttä Pirloa? Myös mietin, että onko se niinku kopioinut tuon partatyylin myös Pirloa? No, se varmaan jo tulee siltä. Ja nyt kasvaa nettikin sitten. Mä oon kuullut huhujen mukaan, että se on myös sekoitettu jonkun verran Pori yössä, siis Pirloa. Mä en ole kuullut mitään tuollaista juttu. Et kommentoi. Onko Toni Junnila jotain pelipäivän maneereita? Ei mulla oikeastaan mitään. Ihan normaalit, mitä nyt syödään hyvin ja se pelataan jotain pleikkaria ja kuunnellaan musiikkia. Mä en hirveästi jaksa miettiä niin peliä oikeastaan niin lainkaan sinä päivänä, että mä yritän unohtaa kaikki muut. Niin. Jos mietit sun omia tavoitteita tälle kaudelle, niin mitkä on siellä kärkipäässä? No päästä pelaamaan. Toi on tommonen ei-junnu vastaus. Kyllä. Mä toivon, että kaikki pelaa ja niin myös minä tällä kaudella. Tuohon kauden alkuun ihan reilu kuukausi. Onko sulla itselläsi jotain mietteitä jo tuossa tulevasta kaudesta tässä kohtaa? No. Ei oikeastaan. Mun mielestä tällä hetkellä näyttää kaikki hyvältä. Meidän joukkue kaikki tällä hetkellä kunnossa. Vietoa varmaan tulee muutama vahvistus, niin sitten taistellaan varmaan. Tai varmasti taistellaan korkeimmista joista mitä viime vuonna. Sä et missään nimessä ole tosiaan iällä pilattu kaveri, eli vaikka tässä nyt ollaan näistä ikäasioistakin puhuttu, niin oot edelleen nuori kaveri, mutta silti tässä joukkueessa oot ehdottomasti. No 30, se on aika vanha. Ei se kyllä vielä vanha ole, ei ole, ei missään nimessä. Ja jos mietit omaa asemaa tässä tämän kauden joukkueessa, niin oot kuitenkin sieltä vanhemmasta päästä, että niin sanottuja konkareita, niin onko viittaa laskeutunut hartioille enemmän? No, ehkä sitä vähän on, mutta sitä ei vaan oikein itse vielä osaa tiedostaa sitä, että on oikeasti jo aika vanha pelaaja. kyllä sitä sitten, en mä tiedä. Vaikea sanoa, että millä nämä nuoret sitten edennyt mitenkään erilainen kohtelma. Että mä oon sijoittanut, niin ei saa koskea. Pitäisi. Niin. Mikä on Toni Junnilan motto? Mieluummin hieno syöttö kuin ruma maali. Todella hieno motto oikeastaan itse asiassa. Voisi sanoa, että varsinkin jos vähänkään on semmoinen, että ei kovin mieluusti niitä maaleja sinne taululle iske, niin siinä mielessä ainakin ihan loistava. Tässä on myöskin saatu esittää sitten aina joukkojen sisältä vähän kysymyksiä ja tällä kertaa sun kysymyksen on tehtänyt Ronald Carlson ja Rulle haluaisi nyt tietää, että kuten tiedetään, niin miehen ulkonäkö on huoliteltu
aina mintissä kentän ulkopuolella ja myös sen sisäpuolella. Kauanko käytät aikaa hiustan laittoa ennen peliä? Ennen peliä vai? Täytyykö pelikentällä olla fleda kunnossa? No tarvii se periaatteessa, on kyllä mukavampi, joka lähtee sille ihan pörrösen. No siinä on esimerkki. Ei siinä kauan mene, kun vettä vaan tuohon pikkasen ja taakseen. Mutta ei kuitenkaan tarvitse mitään se isompia tuotteita käyttää. Ei tarvii. Keeliin pikkasen käsin ja no ei. Tässä tulevaisuuden futistähdillä oiva neuvo. Oikein paljon kiitoksia haastattelusta, Toni, ja tsemppiä ensi kohtaan.